Λείψη του μπέ. Päivä numero 3 starttaamassa, ja kun ollaan kerran laivalla, niin mikä se mahtavampaa, kun voidaan startata jokainen aamu meriaamiaisella. Lähdepä mukaan. Hei, mutta tää on ihan erokas homma. Tähän meidän raviristelyyn kuuluu aamiaiset, niin ne aamiaiset on kaikki sisällä tässä hyttikortissa. Me tullaan vielä nopeasti sisään, ei panna vielä kioskia kiinni. Hyvää huomenta, yksi aamiainen siitä. Ja tiedätkö mikä on makeinta? Se, että me pidetään huolta siitä, että joka aamu jengi käy aamiaisella, ettei tämä mene ihan pelkästään vaan juomiseksi. Kiitos oikein paljon. Tuus tänne näin. Tänne on myös kiva tulla, kun tiedätkö, aamu on alkamassa, kaikilla on hyvä fiilis. Hyvää huomenta kaikille! Huomenta! Pienellä kaadolla. Ja väriksi. Ja väriksi. Ei kai nyt tämä löysi mun suosikkihahmon, mun muusan, joka on ollut joka ikisellä raviristelyllä mukana. Kierräpä tonne puolelle, niin otetaan semmonen ihan luotaava syvä haastattelu. Päivän numero 3 on alkamassa. Hyvää huomenta, Jere. Hyvää huomenta. Mikäs on olo? Huono. No joo, mutta se nyt kuuluu tähän reissuun tietenkin. Tänään lähdetään taas ilolla kohta Sulvalla bussikuljetuksella. Minkälaisella fiiliksellä lähdet? No sanotaan näin, että eilen kuoppasi 7 hunttia sinne, niin tää päivä ei ainakaan huonommin enää voi lähteä. Oikein hyvä. Ja se viestittelet, että siinä laitat viestiä. Jollakin muikkelille, en tiedä mitä. Hyvä järjelle. Mut niit mietitään sit maanantaina. Siis nostamaan ja kaikki laulaa. Na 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 na. No niin, täällä käytiin ihan hyvää palautetta, että paluumatkalle pitäisi saada kanssa kylmää lonkeroa. Nimittäin mehän tarjotaan menomatkalla kaikille yhdet hörpyt tossa, että pääsee tunnelmaan. Pakko mainita nyt tästä Sulvalan raviradasta sen verran tästä asetelmasta, että kun täällä on suomalaisia, ruotsalaisia ja norjalaisia, niin täällä on kaksi sisäänkäyntiä. Tolla puolella on ruotsalaisten ja norjalaisten sisäänkäynti ja suomalaisten sisäänkäynti on tällä puolella. Eli meidät tuodaan busseilla aina tänne taakse. Ja täytyy sanoa, että tää on vähän niinku takapiha. Täällä on niitä bajamajat ja kaikki muut. Mutta täältä me tullaan ja nyt me lähdetään vallottaa Elite Loppet päivää numero 200 pääpäivä. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan. Mä ainakin ajattelin käydä tänään syömässä vähän paremmin. Ruotsin raviretkelle, perse auki, muttei murheet painaa. Ja kun päästään perille, vaara ylilyönneille, mut niit mietitään sit maanantaina. Siis nosta maljaa, kaikki laulaa. Na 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 na. Noniin. Me ollaan nyt sitten täällä Elite Loppet raveissa Sulvallassa. Ollaan legendaarisessa Kossukurvissa ja mä ajattelin, että kun siellä on kuitenkin katsoja, jotka ei välttämättä ymmärrä, että mikä hienous on nyt sitten tässä Elite Loppet raveissa ja tässä kokonaisuudessa, että mikä tässä on niin upeaa ja mahtavaa, mikä tekee tästä erilaisen, niin minäpä kerron teille. Eli kun ne hevoset useimmiten lähtee nyt siinä lähtöauton takana niin liikenteeseen, niin siellä on useimmiten sellainen alfahevonen, joka telepaattisesti sanoo niille kaikille muille hevosille, että minä muuten menen kärkeen. Jos te olette miettinyt koskaan, että kun ne hevoset lähtee sieltä, niin miksi se yksi hevonen aina päästetään sinne kärkeen? Se on sen takia, että se kaikista kovin alfahevonen sanoo, että minä pusken tonne kärkeen ja te muuttuutte perään. Näinhän se tapahtuu. Jokaisessa eri maassa. Kaikki hevoset on samanlaisia. Ongelma ja hienous on siinä, että kun nämä voittain hevoset eri maista tulee tänne Elite Loppettiin päälähtöön, missä on palkintona 500 000 euroa. Ne kaikki hevoset menee siihen auton taakse ja kun ne lähtee liikkeelle, lähettää kaikki toisilleen viestin, että minä meen kärkeen. Ja kaikki muut sanoo, että vi**ut menet, minä meen kärkeen, niin ne 600-kiloset lihamöhkäleet törmöilee toisiinsa. Ja sit tulee aivan käsittämätön gladiaattorien taistelu. Sen takia me ollaan täällä tänään ja sen takia mä oon niin innoissaan, Perkula. Ja Per Holm, Shuas Lärre. Vem är du? Shuas Lärre? Shua, men jag har ju gått ut din klass för länge sedan. Ja, det är klasstripp. Jag har en sjukhus här i Stockholm. Vähän tässä näin paikallisten kanssa tehdään tuttavuutta. Just sen verran, kun ruotsia osataan. Maassa maan tavoilla. Hei, nyt me lähdetään syömään. Hienoon ravintolaan, ei saa viedä kameraa, koska siellä on sattumalta kuulemma Kalle ja Silvia. No sehän sopii meille. Me mennään Kallen kanssa sinne. Siis mitä ei saanut tuoda tonne? Kameraa. Kalle. Mä jään Narikkaan. Niin. Hyvä. No niin. Nähdään myöhemmin, me käydään syömässä. Moro.
Vaasa, mikä on meininki? Päivänumero 3. Varmaalla mennään niinku tapoihin kuuluu. Hyvä. Mitäs ravit näin niinku tapahtumana? Onko vakuuttanut? On vakuuttanut. Siis silloin humalaan on tullut. En tullut niinku ihan tyhjänpäätän tänne. Noniin. Rahoista on päässyt kivasti eroon. Jee! Hyvä Suomi! Hyvä Martti! Tämä on Finland! Mene, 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 mene! Alright, 20 sekunnin kuluttua lähtee Elite Loppet 2023 päälähtö käyntiin. 8 hevosta, jotka on tänään karsintojen kautta päässyt tähän näin. 8 tän hetken kuuminta hevosta. Kaikki kokoontuu katsomaan tätä. Tässä nyt on tää hetki. Ihana seistä tässä ihan radan vieressä. Me kuullaan, kun ne hevis mylisee. Me kuullaan, kun fanit huutaa ja tässä tulee ihan hullu. Katsokaa tää. Mikä kokemus raveista? Tämä oli meidän kaikki ensi kerta ja pakko sanoa, että hirveä positiivinen yllätys. Siis todella hauskaa. Me ihan mentiin imuun tähän juttuun, sillä meillä ei ollut mitään hajua, mitä ne hevoset siellä tekee, miten pitää betsata, mutta me otettiin homma haltuun, me tehtiin hyvää taustatyötä, me kysyttiin ihmisiltä, me haastateltiin niitä ja löydettiin aika hyviä potentiaalisia vaihtoehtoja. Kyllä. Kyllä, siis todella hyvä. Loistavaa. Eli kaikki on hyviä, ilta jatkuu. Kyllä. Ilta jatkuu. Juurikin näin. Ressu Redford, vitsi jengi aivan fiiliksis. Nyt tuli vasta kukaan se oikea, kohta tulee hei älä mee. Tää jengi itkee, laulaa yhdessä, koko porukalla päästään vihdoin ja viimein kotiin. Aivan mahtavalta reissulta. Toivottavasti sä oot tykännyt tästä meidän kolmen päivän retkestä. Sä oot päässyt kans jakaa sen. Kaikista makeita olisi tietenkin, että ensi vuonna sä lähtisit meidän mukaan tälle reissulle. Nyt me lähdetään hei ihan oikeesti juhlimaan vai mitä? Hyvä, ei mitään. Tee kameraa tälle nyökkää. Joo, kyllä. Joo, nyt me mennään. Ei mitään. Kiitos, olet matkassa. Moi.